Lämä vähän viime viikon pelien jälkeen puhuit, että joukko olisi pientä väsymystä ilmassa. Miten sitä lähdetään nyt oikaisemaan kurssiin tälle viikolle? No joo, se viime viikko ja sitä ennen niin mentiin tosi pitkä pätkä, mentiin tosi kovaa, että siinä oli ensin maajoukkuetaukoa ja sitten oli aina tauon päälle pari peliä ja taas vähän taukoa, niin kyllä niin kuin ladattiin joukkuetta fyysisesti ja henkisesti, ruvattiin kyllä viimeisen päälle kovasti ja ehkä tuossa vähän sitten viime viikolla rupesi näkymään väsymerkkejä, mutta tämä on ollut ihan tietoinen valinta tässä vaiheessa puristaa vähän fyysistä kuormaa joukkueeseen, myös henkistä, ja valmistaa sitä kautta joukkuetta kohti kevättä. Ja edelleen, kyllä meillä edelleen on kova harjoituskuorma päällä ja siltikin pitää pystyä pelaamaan tietyllä tapaa. Ja nyt kuitenkin huomenna Ilves, siinä on äärimmäisen kova haaste meille, että Ilves on nosteessa siellä, että Kalpa voittivat ja vieraskentällä ja tulivat 3 maalin takaa, että varmasti kova itseluottamus ja kyllä meiltä vaatii ihan parasta esitystä, mutta millä tapaa ei ole lähdetty herkistelemään ja hakemaan niin sitä kautta suoritusta, että luotetaan siihen, että se oma peli jauhaa meille tuloksen. Tänään kun seurasi harjoituksia, niin siellä kuitenkin semmoinen pelaajista paistoi, että oli niin kuin fiilis hyvä, että se ei ainakaan siellä niin kuin paista läpi, että kaverit olisivat väsyneitä. No joo, että tässä on kyllä alusta asti ollut tässä joukkueessa semmoinen hyvä ilmapiiri ja tekemisen meininki. Ja kyllä meillä on koko ajan, niin kuin kovempikin harjoitusjakso kuin on ollut, niin kyllä meillä niin kuin harjoituksessa on hyvä ilmapiiri. Mutta se, että siinä vaiheessa kun kiekko putoo jäähän ja vastustaja on mukana ja tuomarit, niin tietyllä tapaa on ollut haaste meillä pitää se semmoinen ote 60 minuuttia yllä. Ja joissa ottelussa ehkä ei ole saatu alusta asti, jossain kohti on vähän jäänyt kesken, mutta se kertoo just siitä henkisestä tilasta, missä tällä hetkellä mennään. Mutta että se on kuitenkin tärkeää, että se harjoitusprosessi pystytään pitämään koko ajan laadukkaana, ja se takaa sen, että se tulos on hyvä siinä vaiheessa, kun oikeasti mitataan joukkuetta. Tällä hetkellä on tietysti, jos verrataan alkukautta, niin aika luksustilanne loukkaantumisten suhteen. Siellä ei ole kuin pari pelaajaa tällä hetkellä telakalla. Millaista rotaatio nyt ehkä nähdään sit tässä seuraavina viikkoina? No joo, se antaa tietysti aina mahdollisuuksia ja se on valmennuksen kannalta hyvä tilanne, että pystytään vähän koostumuksia välillä muuttamaan ja varmasti jonkunnäköistä rotaatiota tulee. Ja yksi semmoinen, niin mitä tässä on jo vähän haettu, että vähän suhteessa vastustajaa ja aina kulloisenkin pelivaatimukseen, että osa joukkueesta on luistelevampia ja osa vastustajista vaatii kovaa kamppailupelaamista ja näin, niin varmasti tullaan hakemaan vähän niin kuin pelaajatyyppejä suhteessa vastustajaa ja sitä kautta hakemaan aina sitä energiaa kyseiseen otteluun. Minkälaisia pelaajatyyppejä huomenna tarvitaan? Pieni kaukalo ja semmoinen joukkue, joka pelaa ihan elämästään tällä hetkellä, taistelee siitä, että pääsee viimeiseltä sieltä pois. No kyllä joo, että varmasti Ilves on saanut kyllä itseluottamusta Kuopion reissulta ja sitä kautta pelaa varmasti kotijäällä energistä hyvää jääkiekkoa ja tulevat paineistamaan todella kovaa meitä. Ja kyllä meidän semmoinen kiekollinen rohkeus ja uskallus pelata kiekon kanssa ja ottaa kuskin paikka alusta asti, vaikka vieras siellä ollaankin, niin tulee olemaan ratkaiseva tekijä ja semmoinen niin kuin omasta joukkueesta myös puristaa ulos se työmäärä ja pelihuumori, mikä tässä parhaimmillaan meillä on, niin mä uskon, että se riittää huomenna voittoon.